Oikein hyvää iltaa sinne Suomeen ja tervehdys täältä melkein helteisestä kiovasta Ukrainasta. Tästä se alkaa nimittäin lähtölaskenta kohti tämänvuotisia Eurovision laulukilpailuja. Seuraavan 5 päivän aikana tuutte näkemään mun ja Jaanan tekemiä raportteja täältä kiovasta. Koitetaan pureutua vähän Euroviisu. Ketä hulluja täällä oikein pyörii? Tää pyörii ihan törkeästi kaikkiin pimeät ihmisiä. Tänään ensimmäinen harjoituspäivä ja Geirin treenit. Lisäksi pääsette katsoa myöskin, miltä näyttää tämänvuotinen kilpailu Areena eli Palat Sport. Mennään katsomaan. Noista esiintymisvaatteista puhutaan aina hirveästi. Mitä teillä on päällä showssa? Meillä ei ole mitään. Mulla on alasti. Että se ei olisi edes yllättävää täällä, koska täällä varmaan nähdään vähän semmoisiakin versioita, mutta me voidaan paljastaa, että meillä ei ole mitään tosi tummaa. Joo, koska ilmeisesti on niin, että vaan kerran on voitettu mustissa vaatteissa. Oletteko te kuullut saman taikauskon? Ollaan. Lattia oli niin liukas, että se ei meinas todellakin kaatua. Joo, nyt me ymmärretään, miksi meidän piti laittaa esiintymiskengät nyt jo jalkaan. So Geir, you just had your first rehearsal on the big stage. How do you feel now? The stage down here is awesome. It's really, really nice. So this is going to be fun. I really feel great. I do. Geir näytti dikkailevan stagesta ainakin toistaiseksi vielä. Erittäin hauskaa tuntuu olevan. What do you think of the atmosphere here? Yeah, I think it's cool. I think it's really good. Ilmapiiri on Geirin mielestä aika hyvä ja ei haittaa se, että vaikka ollaan 1/39, mutta Geir on harjoitellut niin. You've been training hard, right? Yes, I have. All right. Any last minute changes on the song or anything? Yeah, we do have. But it's kind of a secret, so we can't quite tell, but there's a few things. Okay. And I wouldn't know if this really is your dream come true. It honestly is. It is a big dream come true, and I'm so happy and proud of being here and sing for Finland. This is really, really good. Warms my heart. Cool. Thanks, Geri. Thanks. Geri sanoi vielä, että unelmia täyttymys ja vähän viime hetken muutoksia on vielä biisissä, mutta niitä ei paljasteta. Yeah, finally in Kiev! Tässä oli vähän esimaistiasta siitä, miltä toi Euroviisu-hässäkkä näyttää tuolla sisällä. Huomenna lähdetään sivistyksen pariin, eli mennään katsomaan, miltä näyttää Kiova kaupunkina. Lisäksi koitetaan tyrkyttää vähän paikallisille Geirin biisiä. Kiova vaikenee, mutta vain hetkeksi. Huomiseen! Sunnuntai-iltaa sinne Suomeen. 3. päivä meneillään täällä Kiovassa. Tänään on ohjelmassa Suomen toiset harjoitukset ja tärkeämpi lehdistötilaisuus. Tänne Palat Sportuun ei pääse ihan helposti. Täällä on metallinpaljastimet ja hirveän määrä isolakkisia poliisia, jotka varmistaa, että kaikki menee hyvin. Meidän opas Olena sanoi, mitä isompi kotsa, sen kovempi jätkä. Eikö sunkin, Heikki, ollut vähän vaikeuksia kävellä turvatarkastusten jälkeen? Lots of love, right? Lähdetään.
We're all someone's daughter. We're all someone's son. How long can we look at each other? Everybody's got a way. Down the barrel of a gun, yeah, yeah. To the voice, try and understand it. Make it noise and make it clear. Oh, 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 oh. We're not gonna sit in silence. Because we think that he has a huge heavy metal potential. And as he is now singing ballad songs and pop songs, we're thinking that heavy metal scene is losing such a great singer who can be, Finland can be proud of, really. Lyhyesti ja ytimekkäästi suomennetaan, että löydettiin todellinen Geirin fani, joka uskoo Geiriä, tykkää koko tiimistä, eli myös taustalaulajista, eli... Niin. Ja heavy metal ääni on Geirillä kuulemma hieno. We're all someone's daughter. We're all someone's son. So I'm asking why will we ever find the answer? Why can't love be all that matters? If good songs win, then you will be in the final. Eli jos hyvät laulut voittaa, niin Suomi pääsee finaaliin. A unique photo session with artists playing football. And I think that you're gonna be there. And I love Finland and the country of Finland, and I'm so proud to be here representing them. Jumaliste, joko me todella nyt onnistutaan kerrankin, että tää on todella hyvän näköinen juttu. Tällä kyllä pitäisi finaalipaikka tulla. Nina, she's a great animal. All depends on his performance on the night as well and the other finalists. If he gets through to the final, then I suppose you have to see and wait and see to what happens then. Eli finaaliin pääsy voi olla helppoa, mutta sitten varsinainen voitto, se on sitten riippuu kilpailusta ja se voi olla vähän tiukempaa heidän mielestään. But anyway. Come on, put a smile on your face, you're a mile, okay? Aikamoista hässäkkää kieltämättä liittyy tähän Euroviisut-toimintaan ja maailmaan. Onneksi sentään Helle lukemat alkaa pikkuhiljaa olemaan plakkarissa. Huomenna lähdetään tutustumaan lisää Kiovan makeeseen kaupunkiin. Ja mikä tärkeintä, Suomen tiimitanssi leviää kuin kulovalkea. Kaikki diskot täynnä ihmisiä, jotka tekee näin. Tekin kotona mukaan. Joo, nähdään huomenna. No dancing, sorry. Se on todella hieno tanssi. Mä nyt en tanssi tällä kertaa, kun koitan toipua leikkauksesta, mutta muuten... Maanantai-iltaa sinne Suomeen ja tervehdys jälleen täältä Kiovasta. Kesä on vihdoin tullut, täällä on lämmin ja menosenku kiihtyy päivä päivältä. Olette nähnyt vähän Kiovaa nyt päällisin puolin, mutta kuten huomaatte tai ette ehkä nyt sieltä kotikatsomoista näe, mutta täällä ei ole suojateita ollenkaan. Kaikki tiet alitetaan. Täällä on mieletön tunneliverkosto ja iso metroverkosto. Mennään katsomaan nyt vähän miltä Kiova näyttää underground. Eli jaetaan monopolirahaa, että pääsee metroon. Ainoa musta mies Kiovassa tulee Suomesta. Hey, how you doing, man?
thought that this would be my lucky day. But you took me home. Hey! If you ask me to say, well, yeah! Then it would I. Can you tell me why? What's the secret to make things better? Where's the thread holding us together? How do we find the key that let us open up our hearts and minds? When so faith was past our limits. Good, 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 good. Beautiful. Do you think we can win? Andrea. Kolmas. Roto and this. Pavarito. Three seconds. Milandria, two. Mä oon alta voi näköjään löytää melkeinpä ihan mitä vaan. Välillä melkeinpä jopa pelotti meikäläistä, miten sulla ei täällä. Aikamoisia turjakkeetsiä kanssa kyllä pyörii välillä. Huomenna tulee viralliset avajaisbileet ja sitten ylihuomenna tietysti ehkä tavallista turvoneemmat juontajan silmät, jos mahdollista. Nähdään huomenna.